Sailio tulee kiekon kanssa. Sailio painaa päätyy. Rangaistus on tulossa. Ja tuo rangaistus tulee Kärpille. Sinne jää Kousa jäänpintaan tilanteen jälkeen. Tuomarin käsi on pystyssä. Ja nyt kun Kousa ei sieltä ylös pääse, niin rangaistus ja peli vielletään poikki. Mutta nyt sitten tämän seurauksena Vaaka kääntyy vahvasti lahtelaisten suuntaan. Sailio ajaa tuossa tilanteessa kovaa. Ja se, mun mielestä katsotaan, varmaan nähdään kohta se hidastuskuva. Sailio niin kuin yrittää tuosta noin ohittaa, no, mutta nostaa kädet päälle. Joo, nostaa. Mä katsoin eka, että se yrittää tuolla mailalla, tiedät sä, kyllä, nostaa, mutta se on ja yrittää ohittaa tavallaan, joo, siinä, mutta ei osu päähän. Joo, mutta viimeistelee sen. Ei olisi tarvinnut tota tehdä. Kyllä. Saa nähdä, tuleeko tästä vielä isompi kakku. Tulee.